Annatko sen laudan? Joo. Kiitos. Te tiedätte, kun syö sipsejä ja sit haluat lopettaa niiden syömisen, mutta ei tässä pussi ikinä mene mitenkään kiinni kivasti. Mä näytän teille seuraavaksi lifehackin, mitä te ette salee tiennyt, miten tämän pussin saa kiinni. Kuin helppoa. Nyt tää pussi on oikeesti kiinni ja tää ei aukee, jos ei jaksa vaikka kesällä piknikillä syödä tätä sipsipussia loppuun. Tän voi heittää laukkuun ilman, että tää ei aukee. Ja mikä parasta, nämä sipsit ei nahistu ja ala maistumaan hirveältä. Ja tää video sille sun kaverille, joka rakastaa sipsejä ja joka oikeesti tarvii tän miksin itselleen. Kun mä aloitin mun yrityksen, kaikki mun tutut, ystävät, sanoi mulle, että miksi sä aloittaisit yrityksen? Eihän sulla ole mitään myytäviä taitoja. Ei toi tuu onnistuu. Mutta mä en kuunnellut niitä. Mä tein mitä mä halusin ja mä halusin tehdä just tätä. Ja nytten, kun mä oon työskennellyt tän mun yrityksen parissa muutaman viikon, niin mä voin rehellisesti sanoa, että ne oli oikeassa. Monet voi tietää mut motivaation puhumujana, mut nyt mä haluan kertoa teille toisen piirteen. Mä tykkään luonnosta tosi paljon. Siellä on kaikki sellaisia pieniä yksityiskohtia, jotka on tosi siistejä. Ja parasta mun mielestä on istautua vaan kalliolle, pistää hanskat käteen. Pistä se koko vittu latka paskat! Vittu tuottaako ympäri aika! Tulkaa nyt nopea auttamaan, tulkaa nyt tonnuun, banani, sukat, liet! Voi vittu! Mutsi, tähdin tukki. Tämmönen idea, mä oon tätä miettinyt pitkään. Tää on oikeesti ihan hyvä idea. Kato, sä tuut tästä niinku rappusia alas, vierit niinku tästä alas. Sit läsään tähän maahan. Tulkaa auttaa, täällä on tilanne päällä! Taas se huijaa. Sitten vedän sua tuhtaa. Miks täällä on ruokaa? Missä on ruokaa? Missä ylähyllyllä? Missä täällä on ylähylly? Mä lähden nyt ulos. Mutsi, miksei täällä ole mitään ruokaa? Mä näen täällä nälkää. Kato poljaa. Mut hyväksyttiin just yliopistoa. Ei itsi, tosi hienoa. Nyt heti kuule soitetaan mummille se ilahtuu. Mut hyväksyttiin just yliopistoa. Kuule mäkin hyväksyn ne tiskit tuota kaappiin. Mutta... No, katso mitä tuolla. Joo. No mä en, ans mennä nyt. Me pelastin kissan tuolta palavasta talosta. Mitä? Ei voi olla totta. Oot sä ihan kunnossa? Oot sä vettä? Sulla on varmaan tullut kuuma siellä, kun sä oot siellä... Me pelastin kissan tuolta palavasta talosta. No et kyllä tule likaisella kengillä tänne just on matot pesty. Mä ajattelin, että mä haluan tulla isona presidentiksi. Wow! Sehän on hieno unelma. Sä oot fiksu poikasi, kyllä pystyt siihen kun tosissaan yrität. Mä ajattelin, että mä haluan tulla isona presidentiksi. Joo. Ja mehän valitaan presidentti, joka 6-vuotiaana paskohousuun! No hei, mitä sä täällä sisällä näködät? Siellä on kaunis ilma ulkona, mehän pihalle. No mitä, ei siellä ole mitään tekemistä. No mitä, pelaat jotain peliä vaikka? No mitä peliä, siellä yksin voi pelata. No. Kuule tämmösen, otat vaikka tästä tämmösen sukan noihin, laitat sen tohon ja sitten täältä niin tommoset lasit sinne noin sinne perään ja sitten vähän vettä siihen noin. Mitä hemmettiä, faija? Hei, pelaatteko täällä sukkalasia vettä? Mäkin haluun. Hei Mutsi, minkä neuvon sä antaisit kaikille? No mä olin joskus nuorena menossa tärkeisiin pääsykokeisiin, mutta sitten kaverit houkutteli baariin. Mä menin sit sinne ja se koe meni sitten mönkään. Mutta sillä reissulla mä tapasin sun isäsi ja sitten se on nyt sit myöhemmin. Eli joskus vaan kannattaa ryypätä.
Olis pitänyt lukea kokeisiin. Hei Faija, No mitä? mikä on yksi asia, mitä sulle ei opetettu koulussa? No kerran sattui silleen, kun oli yhden muijan kanssa kruisaille, että tuli vähän poljettua kaasujalkaan liian innokkaasti ja kytät huomas lähti perään ja sain sitten kuitenkin yhden mutkan jälkeen slaidis vedettyä hiekkatielle ja päästiin niistä eroon ja sitten vedettiin sinne parkkiin ja lopulta se varmaan arvaatkin. No kiva, mutta miten tää liittyy siihen kouluun? En mä tiedä, kunhan flexasi. Hei Mutsi, mikä on yksi asia, minkä sä oot oppinut sun elämän aikana? No yksi on ainakin se, että vahinkoja sattuu. Niin? Eikö se pitänyt jatkaa tota jotenkin? No mitä? Niin, selität vaikka joku inspiratiivisen tarinan siitä, että sä olit joskus auto-onnettomuudesta tai jotain ja sitten se jotenkin, vaikka se oli huono, niin sitten se kääntyi parhain päin tai jotain. Niin, oli sekin. Ei niin nopeasti, se on konstaapeli Daniel täällä. Tiedätkö mitä sulle käy, jos sä et kiinni ryöstöstä? Ai sä? No sä varmaan mietit, mitä mä onnistuin tässä ryöstössä. No en oikeastaan. Mä tulin takaovesta sisään, kun se oli unohdettu auki. Mä tiesin, että sä tulisit sieltä, joten mä jätin sen auki, että sä lankeaisit mun ansaan. Joka oli... Sä näkisit ne sipsit siinä pöydällä, söisit ne, jonka jälkeen sulle tulee jano. Sä menet hakemaan juotavaa sieltä hanasta. Mutta... Mä kusin sinne lavuaan. Mutta sä unohit, että mä oletin tän. Ja mä toin mun oman vesipullon. No ihan sama. Mä asetin siihen kaappiin kuitenkin GPS-paikantimen, jota sun on turha yrittää mitään. Mä tiesin, että sä asettaisit siihen sellaisen, joten mä kusin sen päälle. Mä tiesin, että sä tekisit niin, jota mä kävin ostamassa sitä varten vedenkestävän mallin. Mä tiesin, että se olisi vedenkestävä. Sen takia mä join viikon pelkästään Megaforcea, jotta mä syövyttäisin suoraan sen läpi. No ihan sama. Mä sain kiinni sut nyt rysän päältä, joten ei auta muuta kuin antautua. Mutta yhtä asiaa sä et olettanut. Mä olin koko tän ajan vaan kasa pulloja. Taas yksi. Lähdetäis tsekkaa noi kamerat. Näkyykö niissä kameroissa mitään? Ei näis kyllä näy yhtään mitään. Veno! Zoomaa tohon. Ja tarkenna. Hetkinen. Zoomaa tohon pulttiin. Ja tarkenna siihen. Zoomaa tohon heijastukseen. Ja tarkenna. Me saatiin se. Mutsi, kuvataan TikTokkiin. En mä nyt jaksa. No come on, tää on hyvä idea. Ei kuva välillä jonkun muun kanssa. Mä ottaisin olla vaikka tyttöystävä, niin sitten voit kuvata sen kanssa. No en mä nyt mitään sellaisia. Puku päälle.
Mitään pukuala tässä Tässä on Joona. Joona on huumorintajuinen, urheilullinen, komea nuori mies. Hän on myös musikaalinen. Musikaalinen! Joona pitää ruoanlaitosta. Elikkäs jos kiinnostuit, niin ota yhteyttä. Tyttöystävä, kun täällä on laittimessa. Kannattaisi varmaan keskittyä johonkin vähän helpompaan, vaikka isoja laittimiseen. No vaija on tässä ollut chanssia, mutta ei ole vaan löytynyt sopivaa. No kuule niitä kuumia sinkkuja alueella, niin itse lasketa chansseiksi. No mutta joka tapauksessa, Hei. Sanotte vaan sinne, että nämä muovit on perinnölliset. mitkä muuvit? Taija. Nää ruuvit on ammattilaisille. Oi. Kyllä siitä hieno tulee. Ai että on komea. Se on ihan viimeistä silausta vaille valmis. Se on just näin. Hyvänen aika. Mutsi on jumissa. Se on jäänyt sinne alle. Miten sinne näin kävi? Kyllä meidän pois sieltä pitää päästää. Mehän pitäis puolterassia nyt purkaa sitten. Niin totta. Ja ehkä se siellä pärjää. Mites jos tuosta ruokaa vähän laitetaan tästä?